You'll be a woman soon. I love you so much, can't go all the ways. I died for you, girl, and all they can say is it's not your kind. They never get tired of putting me down, and I'll never know when I come around. But I'm gonna find. Don't let them make up your mind. Don't you know, girl? You'll be a woman soon. Please, come take my hand, girl. You'll be a woman soon. You'll need a man. I've been misunderstood for. Lopettakaa nyt naamat umpee. Eikö me äsken ihan selvästi sovittu, että te kerrotte jotakin siitä itse elokuvasta? Noniin, kamera käy. Nyt ei sitten mitään pelleilyjä. Okei, antaa mennä. No, tää elokuva on vähän niinku se American Beauty. Mie on se blondi ja Kärppä on se toinen tyttö. Älkää tässä vettää tyttöjä alla. Niin! No, tää elokuva oikeastaan alkaa siitä, kun mie ja Kärppä istutaan sohvalla juomassa kaljaa. Ja mie kerron Kärpälle sellaisesta tapauksesta, kun minulla oli niinku samaan aikaan työhaastattelu ja treffit. No sit me päätin, että mie meni molempiin ja sit se nainen tuli ja mie menin sinne työhaastattelukin ja sit mie niinku sain sen työn ja sit minun lähdettiin viemään ja sit me näin siellä ulkon sellaisen koirapentuilmoituksen ja sit me ajattelin, että me voisin ottaa sen koira. Ja sit me lähdin